tällä kertaa kävelyvideo, kun viimeksi oli pyöräilyvideo täällä Ylöjärvellä. Tässä on aasta tuolla, ihan tässä lähellä. Joo, se tarvitsisi lähteä bussilla tonne Tampereelle kaupungille. Vaan täällä Ylöjärvelläkin. Täällä on ihan hyvät liikkeet kyllä. Tuota tietokoneeseen täältä ei saa kyllä oikein mitään. Että tietokone juttuja täytyy lähteä ostamaan melkein Tampereelle. On tuo Elovainion City Marketissa, siinä on kyllä jotain, mutta ei kyllä tarpeeksi, että tietokone ostaja täytyy mennä Tampereen puolelle. Sitten sinne asti. Palauta, joo. Palauta, joo. Pitäis tulla bussi kohta tuohon pysäkyyn. Pitäis suojatien eteen pysähtiä, mutta eihän tähän kukaan pysähty. Katsotaan pysähtyykö toi. Tästä menee. Kyllä se hiljensi. Tohli muuten ei noudata tuoda sääntöä, että tulee jalankulkija, niin ei autot, monet autot ei pysähdy siihen. Ei, ne vaan menee ohi, vaikka jalankulkija yrittää suojatietä. Joo. Odotellaan sitten bussia tässä. Täältä tähän tällä kertaa.